tänä iltana päänsärky ei johdu päättäjäisestä, vaan tuosta dieselin kärystä. No. Joo. Mutta nyt ammutaan siis tiikeriä. Ei ollutkaan susi tällä. Ei, susi. Ne ampuu siis eri parit ampuu. Okei, eli jokaiselle parilla on omat eläimensä. Selvä, ei ole kahta paria samaan aikaan ampumassa. Sudessa nähtiin äsken miesten pareissa aika paljon missejä, mikä oli vähän yllättävää. Tossa lumella on aika vaikea arvioida etäisyyksiä välillä. Femma 8 norjalaisille. Kymppi Paulalle, 10 norjalaiselle. Nyt vaan taas rennosti ja rauhallisesti samanlainen kuin äsken. Enkarna meinaa kävellä sinne ammuntalinjalle. Täällä anna sen häiritä. Kasille. Eli potentiaalinen 10-8 kummallekin. Norjalaiset puhuu takana. Eli norjalaisetkin kiikaroi takana ja 10 femmaa tarjotaan. Joo, 10-5-10-8 Paula johtoon tässä kohtaa. Eli ampujat näyttäisi kiertävän nyt tässä vastapäivään ja seuraavana nyt tulee sitten tuo tiikeri Paulalle ja Jakobsenille. Paulalla tosissaan pieni johto äskeisen lukan jälkeen. Ei ole virallisia tuloksia, varmaan vielä päivitty aika hitaasti nuo viralliset tulokset, mutta Paula ampui 10-8 ja Jakobseni ampui 10 femman. Ja nyt sitten seuraava elukka. Austria! Finland! Yes, you're welcome. Austria! Austria! My very good friend is from Gutto, Karl Messerer. You know him? Charlie, yes. I have been in Gutto. My very good friend is from Helsinki. Sure. It's a nice course. And the Charlie, it's a nicer than course. No niin. Jakobseni valmistautuu. Muy bien. Aika ylös. Vamos. Femma 8. Mitä sanoo? Unditsia pukkaa. Onko ihan 11 vai 10 on? Joo. Mutta ei se mitään. 10 vastaan 5 on kuitenkin 8. Tippuu koko ajan. Älä nyt enempää tippua. Veti olkangassa. Missä se on? Okei, eli Paulalle 10-5 ja norjalaiselle 8-5. Se vähän heilu toi jousi tossa. Just ennen laukaisua, en tiedä mitä tapahtuu. Mennään yhtään missä se nuoli on paljalla silmällä. Sen verran paistaa aurinko. Toivottavasti tosta näkyy jotain. Mutta Paulan johto jatkuu. 8-5-10-5. Joo. 8-5, 10-5 siis Paulalle. No niin, sit lähdetään kolmannelle eläimelle. Diesel käy kurkkuun. Vuorossa on tommonen makava kauris, mikä on ihan viimeisen päälle ärsyttävä elukka, mutta matkaa on todella vähän. Se on. Ja 8 tiputti sinne. Norjalainen ei varmasti ole tyytyväinen suoritukseensa. Paula paukuttaa näin vanhalla tottumuksella sinne. 11. Se on 11. Toinen 8. Paula ihan rauhassa. Kymppi. 11-10. Ei huono.
Nättiä pukkaa. Näkee selvästi, että Timo on hommahanskas. Joo, tää oli kolmas eläin. Taas mennään. Tulospalvelu on vähän hakoteilla, vähän hidas. Nyt lähdetään ja eläimenä on Dodo. Tommoinen aika iso elukka. Vieressä kaksi itävaltalaista kisaa keskenään ja tiputtaa toisensa. Meni norjalaisilla vähän. Niin norjalaiselle 8. Kö? Joo. Keisi. 30 sekkaa sinne veti keskelle, eli olisiko 11.8 Paula ja 11.10 norjalaiselle. Se on liian vähän, liian myöhään. Hyvä Paula! Liian vähän, liian myöhään norjalaiselta. Paalalta tuli tommonen pieni hymy ja huokasu tuolta. Tämä homma on taputeltu ja matka jatkuu seuraavaan.